Perustin yrityksen Personain Design Hat Oyn valmistaakseni asiakkailleni laadukkaita, hyvin istuvia päähineitä. Päähineiden valmistus on spesiaaliala, jossa korostuu muotoilun merkitys. Intohimoni onkin valmistaa räätälöityjä tuotteita asiakkaiden omista materiaaleista. Mottoni on päähine juuri sinulle, joka tarkoittaa, että valmistan päähineen juuri sinun mieltymysten mukaan. Avasin aamiaishuone kansantarinan Jyväskylän keskustaan ja aamiaishuone voisi olla paikka, jossa ihmiset kohtais toisiaan, jossa ne kohtais myös itsensä. Lisäksi aamiaishuonetta voi varata kokouksiin ja koulutuksiin, pienimuotoisiin juhliinkin. Mä haluaisin sanoa kaikille ihmisille, että unelmoikaa, uskokaa omiin unelmiin. On erittäin suuri vaara, että ne toteutuu. Minun työni on ihmisten kohtaamista. Olen koulutukseltani osteopaatti, minulla on myöskin homeopaatin koulutus. Kiinalaista lääketiedettä olen opiskellut pitkään ja olen ollut tällä hyvinvointialalla vuosikymmeniä. Joskus tulee ovesta sisään asiakas, joka valittaa, että selkä on kipeä ja siinä jutellessamme käy ilmi, että siellä selässä ja hartioilla on paljon erilaisia asioita, jotka painavat tätä ihmistä. Ne eivät ole fyysisiä asioita, vaan ne ovat siellä sisäisessä maailmassa. Ja jos tämä sisäinen maailma saadaan vähän kevennettyä, niin se selkävaivakin helpottaa. Voidakseni auttaa ihmisiä on tärkeää, että ymmärrän heitä kokonaisvaltaisesti.